1990-luvun alkupuolella loppuivat työni Porin teurastamolla ja siirryin kuitulevytehtaalle. Työympäristö muuttui aika vahvasti. Viileä, puhdas ympäristö vaihtui kesäisin yli 60-asteiseen, savuiseen ja ei niin puhtaaseen ympäristöön. Maailma oli kuitenkin täälläkin jo vähän kehittynyt ja vanhat laahauskauhametodit oli poistettu. Tämä niin sanottu runkkarin koppi toimi talvisin varaväylänä, kun pneumaattinen puru- ja hakekuljetin jäätyi. Laahauskauhan tilalle hakekentälle olivat tulleet koneet. Purut ja hakkeet ajettiin aumoihin, joita vuosittain sitten mittailtiin ja loppupeleissä mittaustulos sitten muutettiin siihen tulokseen, mikä papereissa oli aikanaan ollut. Oli myös rakennettu hakeasema, jossa hakkeet jopa pestiin, mutta laitteiston tulvimisen takia sitä ei sitten enää kovin kauaa tehty. Puru ja hake kuitenkin seulottiin ja sen jälkeen sulkusyöttimen jälkeen se ajettiin pneumatiikalla putkea pitkin kuitulevytehtaan yläkerran varastosiiloihin. Siilojen yläpuolella oli 2 kiskoilla kulkevaa liikkuvaa kuljetinta, jotka sitten jakoivat purut sekä hakkeet määrättyihin siiloihin. Talviaikaan, kun oli runsas pakkanen, tämä puru ja varsinkin puru jäätyi tonne siilon kylkiin, jolloin yläkertaan siirrettiin pari äijää, joille annettiin metrien mittaiset 6 seipäät, joilla sitten seivästettiin sitä purua sieltä liikkeelle. Jos et onnistunut seivästämään riittävästi, hörppäsi etulämmityskattila tyhjää ja ampui höyryt tonne yläkerrukseen. Siinä sitten näkyvyys katosi, purua satoi joka paikkaan ja hengittäminenkin oli hiukan hankalaa. Parhaassa viikossa onnistuin laihtumaan 5 kiloa. Raaka-aine siilosta purut tai hakkeet ajettiin sitten syöttöruuvilla etulämmityskattilaan. Ja tämä siilokerros oli talvisin varsin vaikuttava näky. Usvaa riitti joka suuntaan. Urheilua tarjosi myös silloin tällöin jumittuvat yläkairat ja pojat niitä sitten paakailivat pitkällä varrella ja voimalla. Ihan koko aikaa ei sentään riehuttu, sillä välillä oli myös rauhallista. Silloin usein pojat keskittyivät tekemään tärkeintä merkintöjä käyttöpäiväkirjoihin. Massan laadunvalvonta oli ankaran tarkkaa tieteellistä työtä, jota teknisin välinein toteutettiin. Parhaat varmaan maistoivatkin tuota. Prosessin valvontaa suoritettiin tietysti huipputeknisin laittein. Jauhatuksen jälkeen puumassa lähti liikkeelle niin sanotulta liimahyllyltä. Siihen sekoitettiin prosessin vaativat kemikaalit ja perusmassa sukelsi tästä massakuopasta sitten kovan puolen märkäkoneelle. Ja perusmassan päälle ajettiin pintamassa, joka puolestaan tuosta laatikosta lähti liikkeelle. Liimahyllyltä kun katseltiin, näki huokosen kokojakoneen, johon nämä massat nyt sitten saapuivat. Ne ajettiin tonne muovisten viirapintojen päälle ja sen perusmassan päälle laskettiin pintamassaa. Sen jälkeen se kulki imulaatikkojen yli, jotka imivät siitä vettä pois, sekä esipuristustelojen, jotka puristivat siitä lisää vettä pois sekä tekivät levyn sopivan vahvaksi.
Siellä on korkeapainetelat ja niiden jälkeen levyleikkuri, vesipaineleikkuri leikkaa arkin poikki tai tekee tuosta massasta arkin. Tässä kohtaa myös massan päällä suihkutettiin väri, jos sitä tarvittiin. Tippeli, eli tämmönen levyhissi, kääntyvä, ohjaa levyn oikeaan väliin matkalle Huokosen kuivauskaappiin. Sen jälkeen tippeli asettuu taas seuraavan välin kohdalle. Jossain välissä firma tarjosi meille myös työvaatteet, joita kuitenkaan ihan kaikki eivät halunneet käyttää. No, näissä väleissä levyt saapuivat sitten Huokosen kuivaamosta viihdyttyään siellä tuntitolkulla. Purkaushissi kerää levyn kerrallaan ja lähettää sen sitten rullastoa pitkin muotosahoille. Tässä kohtaa iso arkki sahataan 4 kappaleeseen ja sitten se on valmista lyötäväksi talon seinään. Tällä kertaa vihreä väri kertoo siitä, että nämä menevät suoraan jollekin talotehtaalle. Sininen olisi runkoleijonaa ja musta normaalia tuulisuojaa, mitä myydään tavallisille sukan kuluttajille. Ja sitten on vielä väritön, mitä menee erilaisiin sisustusjuttuihin. Kostutuskone rusauttaa levyyn vielä riittävän määrän vettä ja sen jälkeen se menee sitten pinontaan, jossa siitä tehdään levypaali. Vaikka elo kuitulevytehtaassa oli välillä fyysisesti aika rankkaa, onneksi oltiin nuoria miehiä, niin siitä huolimatta siellä oli välillä kyllä hauskaakin. Kovalevylinjan märkä puoli oli periaatteessa aika lailla samanlainen kuin Huokosellakin. Mutta tällä linjalla tämä massa-arkki asemoituu tuohon ja sen alle ajetaan tällainen, jota me ammattilaiset sanomme kuljetuslevyksi. Kuljetuslevyn kanssa tämä arkki sitten siirtyy lastaushissiin, joka hiljalleen täyttyy. Ja kun se hissi sitten tulee täyteen, käynnistyy talon näyttävin prosessi. Työntäjä paukauttaa päin kuljetuslevyjä ja lykkää ne puristimeen. Samaan aikaan toisella puolella ulosvetäjä kiskoo edellisen setin pois. Tämä oli saatanallinen laite. Sen huoltopäivinä kuumalla puristimella vaihdettiin nuo yläpinnan kiiltolevyt. Puristimen lämpö oli tommonen 160 astetta jäähtyessään 100 asteeseen. Se alkoi hiljaa vuotaa kuumaa vettä meidän vaihtajien päälle. Myös mukava pieni savu piristi päivää ja höyryputkissa oli aina kiva polttaa kätensä. Palovammojen arpikudoksista tunnistikin ne kaverit, jotka yleensä olivat tuolla puristimen niin sanotulla huonommalla eli käytävän puolella. Puristimen hoitajilla oli oma viihtyisä työtilansa, jossa paperossia paloi kuten kaikissa muissakin kopeissa siihen aikaan. Kun sitten ulosvetäjä kiskaisi nämä levyt ulos puristimesta, tarttui toimeen niin kutsuttu Eeva-Liisa. Eeva-Liisa paukautti tissit levyyn ja ohjasi sen kaatajalle, josta se sitten lähti retkeilemään alakertaan. Mutta katsotaan mitä muuta on vielä kakkoskerroksessa. Hollanterin jauhimia sekä muita jälkijauhimia, kuten rafinaattoreita. Sekä vedenkäsittelylaitteita, tässä erotellaan nollavedestä kiintoaineita. Peltiovesta pääsi konttorin puolelle, josta kurkataan mestarin koppiin. Täällä vuoromestarit jakoi töitä meille tavallisille ihmisille. Ja sitten oli tietysti laboratorio, jossa levyjä tutkittiin ja väännettiin ja taivutettiin. Ja takaisin tuotantoon. Levyhissi tuo kovalevyt 2 kerrallaan
alakertaan, jossa ne työnnetään lankavaunuun. En nyt muista montako tommoseen vaunuun meni, mutta sen muistan, että niissä oli usein niin paskat laakerit, että niitä sai oikein tosissaan työntää. Sitten se lankavaunu siirtyy krematorio-osastolle, eli karkasuuuneille. Tuommoisessa uunissa on noin 160 astetta lämpöä ja levyt ovat siellä, en nyt muista, joitain tunteja. Tämä oli yleisin palokohde kuitulevytehtaalla. Ei ollut ihan ihmeellinen päivä, jos 2-3 kertaa paloi karkasuuni. Mutta se oli semmonen päivän, miten nyt sanois, piristys. Levyn purkulaitteesta käytettiin nimeä Kissa, koska se nyt selkeästi työntäessään sanoi kssa. Kaataja kippaa levyt sitten radalle, josta ne lähtee kostutuskoneeseen, jossa niihin taas puristetaan vähän vettä, että saadaan ne taipuisammiksi. Salamavalon käyttö paljastaa tuon ilmassa leijuvan pölyn, jota tässä levykatastrofia selvitettäessä hengitellään. Kostutuskone oli funktionaalista italialaista muotoilua ja lankavaunujen siirrossa hevosten tilalla oli ihmiset. Lopulta tonnien painoinen levyarkkipino siirtyy kovan puolen muotosahoille, jossa syöttölaite nappaa levyn kerrallaan ja lähettää sen rullarataa pitkin itse sahalle. Siellä tehtaan naispuoliset lajittelijat sitten sitä lajittelevat ja valvovat sen laatua. Sahalaitteet kai olivat ihan täysin käsin siirrettäviä. Tällinteko tapahtui käsin. Levyarkit sitten jakaantuvat pienempiin kappaleisiin, vinoutuvat päällekkäin ja lopulta automatiikka poistaa pinon, siirtää sen kuljettimia pitkin eteenpäin, jossa siihen laitetaan taakkalaput. Ja taakkalappujen lisäksi käännetään tuo päällimmäinen levy, josta tulee pinon suojalevy. Sitten tulee trukki, joka hurauttaa pinon tuosta paketointiin. Jos sahalinjalla ei pystytty täysin levyä optimoimaan, siirtyi osa levystä niin sanotulle reunanauhasahalle eli giljotiinille, jonka innokas yövuorokäyttäjä tässä ihmettelee maailmaa. Prosessin lähes viimeisenä osana pakkaamon flikat pakkaavat sekä tässä kuvassa olevat tuulileijonat että kovalevyt. Siitä tuote sitten siirtyy tuotevarastoon ja lopulta maailmalle. Tehdas maksoi palkkansa, piti minut ruuassa ja vaikka välillä oli vaikeeta, niin kyllä välillä oli hauskaakin.